huomenta. Tänä aamuna konepajasektorin tuloskausi lähti käyntiin Wärtsilän tuloksella. Pikkasen nihkeeksi jäätiin. Yläriviltä, jos lähdetään katsomaan, niin oltiin aika odotuksissa. Liikevaihdos mentiin jopa itse asiassa vähän yli. Samaten saaduissa tilauksissa, mutta tilauslukuja kun katsoo odotuksiin nähden, niin on hyvä huomioida, että viime viikollahan tuli energiasegmenttiin tämä 190 miljoonan euron iso tilaus, mikä ei vielä ainakaan konsensusennusteisiin ihan täysmääräisesti ehtinyt. Liiketulosrivillä jäätiin sitten odotuksista, vajaa 20 pinnaa konsensuksesta, mutta se vähän ehkä se nihkeys tässä raportissa johtuu siitä, että tulevaisuuden kommenteista ja markkinanäkymistä osattiin kertoa hyvin vähän. Eli viruksen vaikutuksia ei osattu vielä tarkemmin analysoida numeeriseen muotoon. Ja tyydyttiin vain kommentoimaan, että marinesegmentissä asiakkaat tällä hetkellä uudelleen harkitsee investointipäätöksiään. Energiasegmentissä taas sitten oletettu sähkönkulutuksen lasku lykkää investointeja tällä hetkellä. Ja kuten kaikki tietää, niin tuolla marinepuolella etenkin risteilijäaluksien varustamot ovat tällä hetkellä se vaikeassa tilanteessa, kun alukset on tällaista jopa 2 kuukautta pois liikenteestä nykytiedon valossa. Kokonaisuutena ajatellaan, niin nyt tuli 1,2 miljardia liikevaihtoa, vähän vajaa kuin ykkösellä. Tilauskanta on noin 5,7 yhteensä, josta noin 3 miljardia on toimitettavana vuoden 2020 aikana. Eli tästähän päästään noin 4,2 miljardiin yhteensä liikevaihtoa, mikäli tämä toteutuisi puhtaasti näin. Totta kaihan siellä tulee nyt peruutuksia, mutta sitten täytyy huomioida, että etenkin palveluspuolella, niin siellä kuitenkin tulee vielä uusia tilauksia, mitkä sitten realisoituu myös liikevaihdoksi tämän vuoden aikana. Kokonaisuutena, kun vedetään yhteen tämä, niin ylärivillä ihan suht lähellä odotuksia, jopa vähän yli, mutta kannattavuus jäi heikoksi. Tilaukset ihan hyvällä tasolla,